tarkoittaa. Niin ihan niin kuin tuossa mä kerroin, että 2025, niin se on semmoista aikaa, jolloin me päästetään irti, me tehdään asioita loppuun ja meidän vastuu saattaa lisääntyä. Ja mitä enemmän me kuullaan sitä yksikön kutsua, päästään irti semmoisista asioista, jotka ei enää meitä palvele, niin sitä enemmän me tehdään numerolle 1 tilaa. Eli vuosi 9 voi kutsua meitä lempeimmillään siihen, että me katsotaan ne meidän koverot ja viitti, mitä sinne on tullut säilyttyä, ja viedään sitten kirpparille tai kaatikselle. Mutta se 9 voi vähän ravistella meitä enemmänkin tutkimaan, minkälaisia ihmissuhteita meillä on, onko ne hedelmällisiä, viekö ne multa voimat vai saako ne mua kukoistamaan. Ja onko mun työ semmoinen, jossa mä tunnen sydämen paloa ja innostuneisuutta, vai onko se ollut jo viimeiset 10 vuotta niin semmoista raskaan kivirevun hinaamista. Ja 9 vuosi, niin se voi olla juuri sitä, että nyt tulee semmoinen tunne, että mä uskon, että se jokainen tuntee kyllä niin sisällään, että jos on vielä semmoista, että no en mä oikein tiedä tai en mä tiedä mitä mä tekisin, niin ehkä ei ole vielä aika. Että kyllä se tulee niin semmoisena sisäisenä varmuutena, että tää on hei nähty. Ei, tätä ei